Kamera. Vittu, mikä tossa on ees? Saatana. Ei siinä on mikään ees. Sä vittu joku vitu perke. Kaikkien sitä ryhtyy. No niin, koitetaan. Mä en ikinä pelaa tätä vitun paskaa, enkä tuu varmaan pelaa. Pakko käydä optioses. Stereo, se on vaan mielenkiintoista. Joo, okei. Okay. Great no, I am not ready. VCR, oikein tärkeetä, joo. Joo, joo. Okei. What the fuck? Mitä sä pitää tehdä? Sitä mä äijä hyppii. Mitä vittua? Miksi mitä sä pitää tehdä? Tämä ei ammu. Ampuseni. Ei, mulla ei ole loputtomasti panoksia. Tää muistuttaa vähän tuota... Parts of Nightmare ja... Tää vittu! Tää ei tolle tapahdu mitään. Omo... Bluu! Mitä sä pitää tehdä? Oo takaisin mun huoneessa. Huijaritsa. Kuole homo. En tiedä vittu. Niin vittuun tämä meni. Mitä vittua? Se on joku roskakurisysteemi. Mitä sä pelissä pitää tehdä? Mulla ei oo mitään vitun haju. Ei ensimmäistäkään. Mä en tii. Mitä sä pitää tehdä? Oi saatana, oo. Onkaan mä hyppiä noitten päälle. Ei se... No niin, meni. No niin, tänne päälle voi mennä. Voinkohan tuo tiputtaa tuon jätkän päähän. En vittu tiiä. Voi vittu. Miten nää Jaakko voi tykätä tästä pelistä? Tää ajan paska. Ei vittu. Oi saatana. Mä... Oi vittu! Hyi saatana mikä... Mitä vittu tehdä? Toivottavasti tuo pentu kuoleekin tämän pelin aikana. Vittu, tuo maailman rasittavin vittu jätkä ikinä. Saatana makaulkin, niin mikä vittu onkaan. Vittu niin rasittavaa jätkä, vittu sietäkin vittu kuole. Kuole. Mä en tiedä, vittu, mä vaan menee. Ho.
Mä halusin käydä kattoa mitä siellä on. Mitä sä pitää te? Minua ei kiinnosta saatana. Kuole. Kuole saatanan paska. Hurrikaanis ei pelaa tätä enää ikinä. Katsotaan että myöhemmin Jaakko, jos haluat väkisillä vielä tätä pelaa, niin opettelen pelaa, niin sitten.